Perhosuinnin vetosykli sisältää 2 potkua. Toinen potku, eli potku eteen, suoritetaan samalla, kun kädet osuvat palautuksen päätteeksi veteen. Ja toinen potku, eli potku taakse, samalla kun kädet vapautuvat vedosta palautukseen. Potkut ovat suoritustekniikoiltaan hieman erilaisia ja on hyvä tiedostaa niiden välinen ero. Potku taakse on seurausta perhosuinnin luonnollisesta vartalon liikkeestä. Vedon aikana lantio ja jalat seuraavat pään ja rintakehän aaltomaista liikettä. Tästä liikkeestä jalat suoristuvat piiskamaisesti samalla kun veto vapautuu palautukseen. Liike on vahva ja napakka. Potku eteen on suoritustekniikaltaan aika erilainen. Optimitilanteessa vartalo on palautusvaiheen aikana lankkumaisen suorana vedenvastuksen minimoimiseksi. Jalkoja pitää siis aktiivisesti koukistaa lonkista ja polvista, jotta potkuun saadaan riittävästi tehoa. Potku on ajoitukseltaan hyvä, kun alaspotku alkaa samalla, kun kädet tulevat veteen. Samalla liikkeellä pitää myös saada painopiste siirrettyä rintakehän päälle. Potku eteen on vetosyklin aikana ratkaisevassa kohdassa, sillä koko palautusvaiheen aikana voimantuotossa on ollut tauko ja uimarin vauhti on tippunut. Hyvällä perhosuimarilla potku eteen jatkaa ja kiihdyttää vauhtia. Jos potkuun ei saa riittävästi tehoa, alkaa seuraava veto käytännössä pysähdyksistä, jolloin uinti muuttuu katkonaiseksi ja raskaaksi. Molemmille potkuille yhteistä on, että potkun voimantuoton kannalta jalkaterien asento on äärimmäisen tärkeä. Nilkat ovat alaspotkun aikana ojennettuina, mutta rentoina. Jalkaterät kääntyvät parhaiten, jos varpaat osoittavat hieman sisäänpäin, eli kantapäät kannattaa jättää hieman auki. Alaspotkun päätteeksi kantapäät voi puristaa yhteen ylöspotkun ajaksi. Kylkidelffarit ovat hyvä harjoite hahmottamaan delffarin ja perhosuinnin potkun aaltomaista liikettä. Harjoitteessa delffareita suoritetaan kylkiasennossa, alempi käsi edessä ja pinnassa oleva käsi kyljessä. Rintakehä johtaa aaltomaista liikettä, jota lantio ja jalat seuraavat. Potkun päätteeksi jalat suoristuvat piiskamaisesti. Taakse suuntautuvassa potkussa jalat pysyvät suorana. Matodrillissä harjoitellaan painonsiirtoa rintakehälle potkun avulla. Harjoitus suoritetaan kädet kyljissä. Potkuliike on jatkuvaa ja korostetun isoa. Jokaisella alaspotkulla rintakehää painetaan voimakkaasti pinnan alle ja samalla annetaan lantion joustaa pintaan.
Harjoituksessa on myös hyvä keskittyä jalkaterien asentoon. Aina alaspotkun alkaessa kantapäiden annetaan joustaa auki, jotta jalkaterät kääntyisivät sisäänpäin. Alaspotkun päätteeksi jalat puristetaan yhteen. Seuraavaan drilliin tarvitaan vähän enemmän välineitä. Jalkoihin kannattaa laittaa räpylät ja molemmille käsille tarvitaan oma, mielellään kohtalaisen pieni lauta. Drillissä harjoitellaan eteen tulevan potkun liikemallia. Toisin kuin edellisissä drilleissä, liike ei ole jatkuvaa, vaan potkujen väliin tulee taukoa. Liike lähtee kelluvasta suoraviivaisesta asennosta. Lonkasta ja polvesta joustetaan jalat koukkuun ja tehdään terävä potku, jolla paino siirretään rintakehälle. Tämän lisäksi tavoitteena on, että potkulla päästään pieneen liukuun. Laudat pitävät kädet pinnassa ja käsiä voi tarvittaessa joustaa hieman auki, jotta painopiste saadaan kunnolla rintakehän päälle.